No niin, ja kello on vittu 7 perjantai-aamuna ja lähdetään käymään läpi nämä kysymysvastaushommat ja minä olen nämä paperille ottanut ylös ja en editoi nyt niitä kysymyksiä siihen ruuttuun, kun sinne mennään niin vitun pitkään aikaa. Oletko suorittanut asepalveluksen? No onhan minä sen suorittanut vuonna nakki ja kivi jo. Mikkelissä jääkärikomppaniassa. Oletko ajatellut ruveta uudelleen yrittäjäksi? No, en ruppeisi yrittäjäs ennen vaikka maksettais, että sen niin ajaa minkä on, niin verenpaine oli joka päivä 200 ja sun muuta paskaa päällä. Muuttaisitko työn perässä pois Iisalmesta, vaikka olet vasta muuttanut tyttöystäväsi kanssa yhtä? No enpä minä nyt ennen tässä vaiheessa muuttaisi, että Kun on hyvä emänä nyt löytänyt, niin silloin ei vittu lähdetä mihinkään. Ei vittu. Bruno näkee unta. Mielikuvaisin Renault-merkki sitä autosta. Onko omakohtaisia kokemuksia? No ei ole kyllä kokemuksia, mutta ensimmäinen mielikuva on vaan tullut, että paska auto. Muistaakseni se on ranskalainen. Mutta ensimmäinen mielikuva on, että paas. Mikä on lempiruokasi? No varmaan joku mykyrokka tai semmonen. Oletko lasketellut? Onhan joskus saattanut lasketella. Vähän sinne sun tänne. Haluaisitko tulevaisuudessa vielä lapsi? Niin. Aika näyttää. Onko tulevaisuuden suunnitelma? No eipä sen kummasempi, että päivä kerro. Mielipiteesi preekosta. No, ihan vittu maailman paskin tuote, mitä pystyy vittu muopalla olemaan. Ihan hirvetä paskaa. Ja niinku preeko mainostaa itsensä, että joku vitun korin kruunu. Kyllä se on vittu korin paska, saatana. Ei ole mitään hyvää sanottavaa vittu preekosta. Onko vaikea pitää kahta uros ja yhtä naarasta saman katon alla? No ei siinä ole mitään ongelmia ainut, vaan jos sitten kun juoksut tulloa tulee Tanskan dogille, niin sitten pitää vie pois, että silloin saattaa muuten tulla semmoista pikku härkää. Voitko tehdä videon, jossa kerrot itsestäsi jotain? No enköhän minä tässä 2 vuoden aikana itsestäni kertonut jo aika paljon, että eiköhän sillä kaikki melkein jutut oo. No äiti jutusta lähti, niin tarviiko tässä nyt ennen muuta kerrottu? Kumpi on parempi, Mersu vai Bemar? Kyllähän se Mersu on. Onko Prisma parempi lähipaikkakauppa kuin paskatokka? No kyllä se on parempi ja vittu halaa. Sä et harrasta syksyllä, mennäänkö ihan pelkillä salille, kun luistelu jää pois? No sillä ainakin, että sali on aina melkein sinne mukana, että se nyt ei varmaan jää pois ikinä. Seuraatko paikallista urheilua Iisalmessa, IPK, PK37 tai joku muu seura? No ei minä hirveästi kyllä seuraile mitään paikallisia näitä urheilujuttuja. Mitä mieltä olet elämänkoulun haukkumisesta itseäsi ja ehokkaas kohtaan? Osaatko ottaa ne itse ironisesti, vaikka olisitkin? No, mitä tähän nyt sanoisi, että onko niitä haukkumisia tullut 2 vuoden aikana, että merittäjä on, nimiä on kyllä vaikka minkälaisia, että ja toiseksi, niin en minä nyt tiedä, miten minun emätäkkä tähän liittyy ollenkaan, että jos se on niinku vilahtanut parilla videolla, niin mitä vittua kukka ei sen perusteella tietää, että mitä se on. Mutta tässähän on kyse siinä, että siinä koetetaan niinku vettä kaikki läheiset mukaan ja sillä nyt haetaan jotta, mutta minä ajattelen se ehkä nykyään näin, että ihan samaa mitä puhutaan, kunhan puhutaan. Mitä mieltä olet Jyväskylästä? No, muutaman kerran käynyt ja ihan ok paikka, että ei valittamista. Jos haluaa teikäläistä tavata vapaa-ajalla, niin kannattaako ollenkaan lähestyä missään asiayhteydessä, jos sattuisi kaverikkemiät pelaamaan? Kyllähän sitä jutuille voi tulla, jos näkee tulee jossain, mutta se sitten, että rupeeko minä kenekään kanssa kaveriromaan, niin se on sitten asia erikseen. Oletko ajatellut uutta autoa ostaa? No eipä tässä vielä, että yksi autohan meillä tuossa on käytössä, että kylläpä sillä päässyt jo paikasta A paikkaan B, mutta
Sitten ehkä jos työhommia tai jotta tätä tarvii kahta aattoa, niin sitten siinä tapauksessa. Onko käynyt mielessä videoiden lopettaminen? No eipä minä missään vaiheessa tässä ollut lopettamassa, että aina ne tullaan varmaan videot sillä YouTubessa pysymään ja ainut on tietenkin niitä elämäntilanteita mukkata, mitä tullutkin. Niin kuin nyt, niin tässä on kuitenkin elämä puolen vuoden aikana aika paljonkin muuttunut, että ainoastaan ne on vähentynyt ja näin, mutta ei mitään lopettamishommia ollut mielessä. Onko sulle tullut se AkuaScripper, sanoit yhdessä videossa, että tulee? Niin, sehän piti tulla se AkuaScripper, se pituu laite, millä sillä vetten vielä hypittää, mutta se ei sitten laittanut sitä tulematta. Mullehän tullut. Tänään tullut vaikka minkälaista ehdotusta mulle ja ollaan lähettämässä sitä sun tätä, mutta ja siinähän on kysymys vaan siitä, että ne haluaa mainosta ja tässä tapauksessa minä mainihin se AkuaScripper niin kuin etukäteen videolla, niin se saattoi riittää sille ukolle, että kun minä mainihin sen, niin se ei sitten lähettänyt koko laitetta, koska se sai siinä sille sivustolle mainoksen jo. Tehän sinne mistä muuta kysymys. Tai eipä ole AkuaScripperia vittu näkynyt. Sitten tähän loppuun otetaan vielä tämmönen palaute. Palaute, mikä on tullut. Mielestäni olet paskin videon tekijä, vitun homo. Et sais naista ees kun säälistä. Lopeta videon tekoa vitun käänti. Etkö kestä kritiikkiä pelli? No mitäpä tuohonkaan nyt sanois, että kiitos hienosta palautteesta. Tuskin tulen videoihin tekoa lopettamaan, että tämän niin paskan videon tulen linjoille uppimaan. Mutta nämä on semmoiset kysymykset vastaukset ja minä soitan tähän vielä toisen, niin osaan tästä, jos tullaan tarpeeksi vielä noita kysymyksiä lisää, niin siinä tapauksessa. Mutta tämä oli tässä. Hei.